Oikein hyvää iltaa Singaporesta. Tämä on semmonen kaupunkisaarivaltio, jota moni kuvittelee hyvinkin kalliiksi, mutta mä haluaisin tällä videolla näyttää, että se ei välttämättä sitä ole. Tästä nimittäin lähtee 24 tuntia 50 eurolla Singaporessa sisältäen majoituksen. Kello on nyt 11 illalla Chinatownissa, eli täällä aika ytimessä. Ja on aika mennä nukkumaan. Ensimmäiset 32 euroa, eli aika iso siivu, menee majoitukseen. Mutta majoitus ei ole ihan mikä tahansa, vaan se on tämmönen kapselimajoitus. Siellä varmaan kaikki on nukkuu, niin mä kuvaan siellä, mutta meidän pitää olla hyvin hiljaa. Oikein hyvää huomenta, se on uusi päivä jälleen. Meidän budjetista on nyt käytetty suurin osa, mutta uskokaa tai älkää, jäljellä olevat 18 euroa riittävät yllättävänkin pitkälle. Onneksi tuohon mun kapselihintaan kuuluu aamupala, ihan semmonen perus OK, hedelmiä, nuudeleita, paahtoleipää ja sen lisäksi täällä voi juoda hanasta vettä, joten luonto kiittää ja niin rahapussikin. Tammikuussa 1819, eli tasan 200 vuotta sitten, brittiläinen Thomas Stanford Raffles rantautui Singaporejoen suulle etsiessään uutta kauppasatamaa Briteille. Singapore alkoi kasvaa todella vauhdilla ja muun muassa Kiinasta tuli paljon työntekijöitä tänne töihin mausteplantaaseille. Pian täältä olikin noin puolet jopa kiinalaisia, sen lisäksi oli muita etnisyyksiä, esimerkiksi intialaisia, ja päätettiin sitten jakaa tämä kaupunki osiin, että jokainen etninen ryhmä asuisi siellä omalla alueellaan. Ja näin syntyi Chinatown. Toki tätä jaottelua ei enää ole siinä mielessä olemassa, mutta Chinatown on yhä täällä ja se on hyvinkin eläväinen. Nyt kun kerran majoitutaan siellä, niin tutustutaan ensin Chinatowniin. Nämä talot saattaa näyttää todella viihtyisiltä, mutta aikoinaan täällä elettiin todella ahtaasti. Täällä ei ollut tilaa elää eikä ollut tilaa kuolla. Uskottiin, että jos sä kuolet kotona, niin se tuo sille talolle huonoa onnea. Sen takia tänne perustettiin tämmöisiä vähän hostelin tyyppisiä taloja, joihin sitten tultiin nimenomaan viimeisinä hetkinä lepäämään ja kuolemaan. Tänä päivänä täällä on tosi kiva kuljeskella, fiilistellä näitä rakennuksia, jotka on entisöity aivan upean näköiseksi. Tämä on itse asiassa aika iso alue, eli kannattaa todellakin varata tähän esimerkiksi aamupäivä, poiketa vähän sivukujille ja pongailla vähän hienoja katumaalauksiakin. Eikä maksa mitään. Täältä löytyy myös oikein hyvää ja kohtuuhintaista ruokaa. Esimerkiksi tuossa kadun päässä tosi hyvä buddhalainen vegeravintola. Sitten esimerkiksi tuossa Chinatown Complex rakennuksen toisessa kerroksessa on ihan valtava food court, josta saa jopa yhdestä kojusta Michelin tähdellä varustettua kanariisiä. Vaikka hinnat ei täälläkään päätä huimaan, niin koska juuri syötiin aamupalaa, jatketaan matkaa ja otetaan metro tuonne Little Indian alueelle. Tämä Little India puolestaan on se alue, jonne Intiasta tulleet asettuivat asumaan. Alun perin tämä alue oli lähempänä Chinatownia, mutta se alkoi tulla vähän liian ahtaaksi, joten uusi alue tuli sitten tänne vähän kauemmaksi joen varteen. Tämä on myös aika autenttinen paikka, ihania tuoksuja ja kaikkea musiikkia, värejä. Tosi paljon intialaistaustaisia täällä asuu, hyvin eläväinen alue tämäkin. Ja todella kuvauksellinen. Toki ruokapaikkojakin täältä löytyy, herkullisia ja suht edullisiakin, mutta venytetään lounasta vielä vähän pidempään ja nautitaan nyt ensin tästä paikasta.
Singapore on hyvin käveltävä kaupunki ja käveleminen on ilmasta mukavaa ja siinä näkee hyvin paljon kaiken näköistä. Nyt me kävellään semmoiselle alueelle kuin Bugis, joka tuossa 50-80-luvulla oli se ihan ykköspaikka rajuimmille bileille. Varsinkin silloin, kun merimiehet saapuivat tuohon satamaan. Siellä oli tämmöisiä transvestiittien yöllisiä kokoontumisia, jotka oli aika rankkoja ainakin kuvien perusteella, mitä mä googletin, että voitte tehdä sen itsenäisesti, jos haluatte. Kuitenkin valitettavasti tuo kulttuuri kuoli 80-luvulla, kun tuota aluetta alettiin modernisoimaan. Siinä rakennettiin ostoskeskuksia. Tänä päivänä se on yksi näistä ostoskeskittymistä, mutta siellä on edelleen yksi hyvä food court. Nämä food courtit eli singaporelaisittain hawker centerit on tosi hyviä lounas- ja illallispaikkoja. Joskus saattaa olla parhaissa paikoissa jopa vaikea löytää istumapaikkaa, mutta kyllä sinne vaan kun kysyy, että saako tähän istutaan viereen, niin semmonen löytyy. Mun kokemuksen mukaan jokaisessa hawker centerissä löytyy myös vähintään yksi tämmönen täysin vegeruokaa myyvä koju. Siitä saa edullista ja hyvää, maistuvaa vatsan täytettä. Ja itse otin tämän vegelautasellisen lisäksi tämmöisen sour plum, eli tämmöisen suolaisen luumujuoman, joka on kuumana päivänä erinomainen. Nyt mä oon semmosella alueella kuin Kampong Glam. Ja tää on taas sit ollut alun perin malaajien ja arabien asuinaluetta. Tää kulttuuri täällä näkyy toki myös tänäkin päivänä, mutta ehkä tää on semmonen aika hipsterinomainen alue, jos noin niin kuin nykytermein sanoo. Tällä viikonloppuna täällä näyttäisi olevan jonkinnäköiset markkinatkin meneillään, eli väkeä on liikenteessä. Täällä on alun perin myyty paljon tekstiileitä, mausteita, kukkia, sen tyyppistä. Toki näitäkin on tänä päivänä myynnissä, mutta myös hyvin paljon erilaisia itämaisia makuja. Singapore sijaitsee lähes päivän tasajalla, joten täällä on aina kesä. Ja sen takia kannattaakin pitää huolta siitä, että pitää taukoja ja juo tarpeeksi. Mä pidin itse tommosen jääteetauon tommosessa singaporelaisessa teeketjussa. Liho on sen nimi. Täällä on myös toinen semmonen kuin Koi. Nämä on molemmat singaporelaisia todella hyviä teepaikkoja. Kannattaa jompikumpi kokeilla. Nämä löytyy about jokaisesta ostoskeskuksesta, jota täällä on. Mä otin tommosen kuin Singapore Fruit Tea, Singapore hedelmätee, joka sekä viilentää, lähtee jano, että toimii vähän semmosena pienenä välipalana, kun siinä on niin paljon noita hedelmiä. Noi ostoskeskukset toimii myös muuten semmosena erinomaisena huoltotaukopaikkana, koska niissä on siistit ja ilmaiset vessat. Mä tulin vähän istuskelemaan tähän joen suistoalueelle palmujen alle. Tässä käy ihana pieni tuulenvire ja täällä on todella rauhallista. Singaporessa sitä rauhaa nimittäin välillä kaipaa. Täällä on niin paljon ihmisiä. Jos on autourheilun ystävä, niin tässä vieressä on myös tuo Singapore GP:n maalialue, jota pääsee tästä kurkistamaan. Tässä kohta kun rupeaa myös pimeys laskeutumaan kaupungin ylle, niin täältä on aika kivat näkymät tonne Singaporen skylineen. Eli katsellaan vähän maisemia ja samalla mennään kohti tuota Marina Baytä, jossa nähdään sitten vähän uudempaa Singaporea. Joka ilta tuossa Marina Bay Sands hotellin takana
Gardens by the Bayssä on tämmönen valo- ja musiikkishow aina 8:15 ja 8:15. Samoin siinä etupuolella, siellä sen Lahden puolella, tasatunnein 8 ja 9 tämmönen suihkulähde ja musiikkishow. Ja aivan täysin ilmaisia. Illallista mä söin tämmöisessä Telok Ayer-nimisessä hawkerissa, jossa on tosi paljon myös vaihtoehtoja. Se on ehkä pikkasen kalliimpi kuin monet muut, mutta puitteet on aivan upeat. Tuo rakennus on yksi Kaakkois-Aasian vanhimpia viktoriaanisia rakennuksia. Ihan jo sitä kannattaa mennä ihastelemaan. Mä itse valitsin tämmöistä kuin Thunder Tea Rice, eli hyvinkin terveellinen riisikulho, jota dippaillaan vihreään teehen ja siihen vielä kaveriksi tuore puristettu mehu. Ai että. Päivän kokonaiskulutus jäi alle 50, eli edullisestikin täällä selviää. Mä itse asiassa eilen, tossa ennen kuin aloitin tämän haasteen, kävin kaverin kanssa tuossa vähän kauempana Singapore laksaa syömässä 3,50 ja 1 Michelin tähden ansainnut se kyseinen keitto, eli huippuravintoloita on tämä kaupunki kyllä täynnä ja ei ole hinnalla pilattu. Kannattaa siis Singaporeen myös budjetilla lähteä. Nyt kello lyö 11, joten päivä on pulkassa. Ei muuta kuin hyvää yötä.